Minä keksin, minne hän meni. K ja O ja... Herttinen! Mitä nyt, Pölle? Missä hän on? Pahassa paikassa, pelkää. Kuinka pahassa? Asteikolla 1-10. Tämä on paha. Hän on mennyt K-O-U-L-U-U-N kalloon. Kalloon? Millainen paikka se on? No, jo sen nimestäkin huomaa, että se on kammottava, syrjäinen ja kielletty paikka. Sitten meidän on autettava häntä, tuotava hänet takaisin, tänne, luoksemme, minun. Siis pelastusretkelle! Ha-ha-ha! Niin sitä pitää! Miten jaloa! Pitkä ja vaarallinen matka läpi tuntemattoman. Tarvitsette kartan, tietty. Vaarallinen! Voi Pöllä, ei kai siellä ole myrkyvanteja. Voi kiitos, melkein unohdin, lauvoittain niitä. Täällä päin, eteläisen nurkan läntisessä osassa. Entäpä näätiä? Näätiä, loistavaa! Jagulaaria. Vain muutama tusina siellä, täällä ja tuolla. Puhumattakaan kallosauruksesta. Kallosaurus? No älkää nyt! Ilman hirviöitä ei ole seikkailua. Pelkkä eväsretki metsikössä. Kuinka kadehdinkaan teitä! Kaikki eivät saa kohdata hirveitä kauhuja suuressa tuntemattomassa. On päivä tää, te jotakin kapikko käytte, nyt kaikki lähtemään. Mi varjoissa sua väijy, kohta sen jo nään. Mä tiedän sen, arvaten, käytte vaaran kohdaten. Ja kunnia suuren mä kohta nään. Sä tarpeellista tarvii, ei turhalaisinkaan. Ja tuo, ja näin, ja tuo, ja tää, ja varalta varmuuden. Myöskin näin, kun vaaraan sinä kassan saan. Nuo hirviöt ne hirveet on kohta untavaa. Kun näin, kun yhdessä kohdataan. Kaistoja pystymäin, se on seikkailuista parhain, kun merta kohdataan. Sä huomaat kyllä varhain, mistä vaara tarjotaan. Et väistä sitä laitse, vaikka kuinka painostaan. Huhhuu, kyllä juu, on sulla naurusuu, kun vaara sä nyt kohdata saa. Melkein luokin parhaimman, ette ainoastaan saa pelastaa ystävääne vaarallisimmasta paikasta, vaan vaarallisimman paikan vaarallisimmasta osasta, itse kallon silmästä. Kun voi käy näin, sankari näin, kohta saa tälle kunniaa. Ja tää matkasi pään on tää. Katso nyt, on selvä karttamme pään. Kun sä reittiä seuraten kulje, et kulaan sä jää. Läpi pyskyn sekä tuulen, minä käyn ja huudon kuulen. Sinä itsesi ain köytä, ja muista! Ystävä kuinka käy, jos seinälle häntä löydä lain. Anteeksi! Tuonalle vain! Se on seikkailuista varhain, kun nyt me kohtataan. Sä huomaat kyllä varhain, mitä vaara tarjotaan. Ehkä liityt mukaan. Ei, ei, ne menkää vaan! Huu, kyllä juu! Näin se käy, hei naurusu! Kunnia sankarin, näin saa rohkein, on lähdettävä aikaisin. Kirjoitelkaa kuitenkin, nähdään kai vastakin, jyppi näin ja vanavi.